No niin, tänään meillä on haastateltavana IFK:n entinen NHL-pelaaja Niklas Bäckström täällä Nordicsella IFK:n kotiareenalla täällä Helsingissä. Aika jännittävää tavata NHL-tason pelaaja, mutta ei se jännitys lakkaa, kun päästään tapaan Niklas. Mitä asiaa sä kaipasit ulkomailla Suomesta? No ulkomailla, kun oli USA ja Yhdysvalloissa asuin 10 vuotta, niin kyllä se, niin kuin se ystäviä ja vähän luontoja, mutta niin kuin ystävää perhettä tietenkin ekana kaipaa, mutta kyllä tämä niin kuin suomalainen elämätyyli, turvallisuus ja kaikki tämä. En tiedä, onko se yhtä tai kahta asiaa, mutta niin kuin se, minkä olen oppinut arvostaa, että meillä on Suomessa asiat aika hyvin ja kyllä niin kuin Minnesotassa mulla oli asiat enemmän kuin hyvinkin, mutta kyllä aina oli vähän sellainen koti-ikävä ja aina kun kesällä pääsi Suomessa käymään, niin tuntui, että tultiin kotiin. Et se on ehkä vaikea selittää, kyllä tämä Suomi on sellainen koti ollut, että se on varmaan nämä kaikki asiat, ihmiset, luonto, elämäntyyli ja kaupungit. Okei. Arvostetaanko NHL:ssä niin suomalaisia pelaajia ja onko amerikkalaisten niin kuin mieli tai niin kuin tieto siitä, että Suomi on vaan pieni paikka jossain kaukana? No tuohon ensimmäiseen, että kyllä siellä arvostetaan itse asiassa, että suomalaiset pelaajat on, sanotaanko, erittäin hyvässä maineessa, että meitä pidetään rehellisinä, kovina työntekijöinä, joukkuepelaajina ja ei olla niin kuin mitään egoisteja tai niin kuin sellainen, että pelattaisiin vain itselleen, vaan kyllä niin kuin me ollaan aina joukkuepelaajia, kovin tekee töitä, että kyllä siellä niin kuin suomalaisiin kohtaan erittäin kova arvostus ja se oli hieno huomata. Ja mitä mä sanoisin, jotkut tuntee, jotkut ei. Tietenkin Minnesotassa siellä on paljon suomalaisia ja ollut paljon suomalaisia pelaajia, mutta siellä asuu Minnesotan osavaltiossa suuri määrä suomalaisia. Niin kyllä siellä niin kuin se tuntemus, mikä Suomi oli ja millainen maa ja missä se sijaitsi, se oli aika hyvä. Ja tietenkin se pitää niin kuin antaa heillekin kunnioitusta, että moni kyllä otti selvää sitten, kun halusi tietää ja kysyä, niin kyllä heitä kiinnosti, mutta kyllä sitten on paljon ihmisiä, kun luulee vielä sekin ehkä Eurooppa yksi iso maa, ettei tiedä, että täällä on monta eri maata, mutta näin se vaan väliin menee. Joo, okei. Okay. Mikä on sun lempijuhlapyhä vuodessa ja mitä siihen sulle kuuluu? Mitäs mä sanoisin? Varmaan joulu on sellainen, mikä on ollut aina, että vaikka ulkomailla asunut, niin sai perhettä ja ystäviä sinne ja pääsee vähän rauhoittumaan ja saa vähän taukoja. Mutta kyllä se on ollut ehkä sellainen lempijuhla, varsinkin nyt kun on 2 nuorta lasta ja huomaa, miten he odottaa sitä ja saa rauhassa syödä hyvin ja viettää ihan niin kuin kotijoulua perheen kanssa. Mutta tietenkin sitten aina kun kesä pääsi Suomeen, niin kyllä se juhannus on ihan mukava tuonne mökille kokoontua perheen kanssa ja nauttia siitä. Mut kyllä joulu varmaan menee edelleen. No, kyllä. Moni ulkomaalainen on väittänyt, että suomalaiset ei ole niin kuin sosiaalisia puhelijoita vieraita kohtaan, niin allekirjoitatko sinä tämän väitteen? Kyllä mä suuremmaksi osoitan, että kyllä me ollaan ehkä vähän hiljaisia, vähän ujoja ja sen itsekin oppi tuolla, että Yhdysvallassa ihmiset on tosi niin ulospäin suuntautuvia, puhutaan paljon ja kysytään, mitä muille kuuluu, mutta siihenkin oppii ja tietenkin me suomalaiset ehkä me ollaan aitoja, että me ei oikein haluta sitten feikata tai tehdä jotain erilaista, että me kyllä niin kuin ollaan kuin ollaan. Et kyllä se on huomannut, että meitä on kumminkin, kyllä täälläkin löytyy paljon sellaisia, ketä puhuu paljon, mutta suurimmassa osassa me ollaan vähän ujoja ja hiljaisia ja se vähän ehkä kuuluu meidän luonteeseen, mutta se on ehkä näin se vaan tällä hetkellä. Joo, kyllä. Mikä on ollut niin kun sun uran tavallaan pahoin vastoinkäyminen? No, tietenkin ehkä henkilökohtaisesti ollut jonkun verran loukkaantumisia, niin ne ehkä on sellaiset. Osa näin kuuluu tähän lajiin, mutta osa niin kuin, se on aina aika paljon ekstra työtä eikä ikinä hyväksi. Tietenkin joukkueena on ollut vastoinkäymisiä, kun on ollut kausi, millä on tavoiteltu voittoa ja se ei vaan onnistunut. Mutta kyllä niin henkilökohtaisesti ollut ehkä loukkaantumiset on ne suurimmat. Et tietenkin välillä tulee aina jaksoa, kun peli ei kulje, mutta
sekin osa sitä lajia, että aina ei pysty pelaamaan niin hyvin kuin toivoisi tai mitä pystyy, että se aina vähän vaihtelee. No tästä IFK:n alkukausi oli pettymys varmasti, mutta nyt on alkanut kulkea, niin mistä se parannus johtuu? Se on vaikea sanoa, että onko yksi tai kaksi asiaa. Paljon muutoksia tapahtunut tuossa kumminkin kesäaikana, mikä on aika lyhyt jakso tehdä niitä, että paljon pelitavallisia muutoksia, joukkue on vaihtunut vähän ja valmennus, niin se ottaa omaa aikansa. Et nyt ollaan ehkä saatu vähän jo siihen malliin, että luotetaan siihen meidän peliin, eikä mietitä niin paljon tuolla ulkona kaukalossa, vaan reagoidaan. Et se ottaa omaa aikansa. Et kyllä siihen yllättävän kauan aikaa menee aina, kun näitä muutoksia tapahtuu. Et tietenkin on paljon vielä töitä, että paljon pitää joka päivä tehdä töitä ja parantaa, mutta ollaan oikealla tiellä ja toivottavasti pystytään saman verran parantaa, kun ollaan nyt viime viikkoina. Joo, kiitos haastattelusta. Kiitoksia. Kiitos Niklas mahtavasta haastattelusta. Oli mahtavaa saada NHL-tason pelaaja meidän haastatteluun. Kiitos vielä kerran ja tsekkiä jatkoon. Ensi jaksossa meillä on yleisurheilu sovintusta, niin me olemme Nooralla kuin ennen. Yeah.